kisoissa tai sitten kahden tähden kisoissa. Joo, se sinä on makunto tai jos on niin tumma. Jolla alla se tietysti välittyy tästä tekemistä. Kyllä. Se on todella suuri hienoa ero. Hienoa hevosurheilua tämä. Sitten kansalliselle ja kahdenkin tähden tasolle. Menestystä jokaiselle urheilijalle. Tulos tänään 16 virhepistettä 4 pudotuksen myötä enimmäisajan puitteissa. Sieltä lähti jalusti irti. Itse asiassa katkesi. Taisi katketa. Materiaali virhe siinä. Materiaali petti ja jalusti katkesi tuosta itse asiassa niin jalan puolelta. Hummani hei. Siinä on jonkinnäköinen turvajalusti kyllä kyseessä, että jos tippuisi, niin ei jää siihen jalustimeen kiinni roikkumaan, mutta tuossa on nyt kyllä joku virhe käynyt. Paluvika. Vuorossa Hollannin Henk van de Poel. Hevonen on sama kuin eilisessä Grand Prix-luokassa. Hevoselle ja pisteellä yhdellä pudotuksella tuolloin Loiman, 9-vuotias Ruuna, isaurista numero 1 ja emänisä Wellington. Näkyy nää. Van de Poel, 52-vuotias ja maailmantilastosijoitus 275. Hän myöskin valitsee tämän 5 askelta 2-3 välille ja mun täytyy sanoa, että kun mä kävelin rataa, niin mä ajattelin, että no tää on ihan ok 6 keskeltä keskeltä, enkä edes ajatellut sitä 5 mahdollisuutta, mutta aika monet on itse asiassa ottanut sen. No mites sitten tuossa, kun tullaan tuonne loppuradan puolelle, niin kommentoitko sitten tuota kaksoissarjalta tuloa tuonne Estelle numero 9? Siinäkin oli aika selkeä, että mikä se luultavasti on, joo, mutta tullaanko näkemään erilaisia vaihtoehtoja? No siinä on kai, siinä voi niinku tehdä 5 tai 6. Nyt me voidaan 1, 2, 3, 4, 5. Eli hän tekee sen selkeästi. Kyllä. Välissä. Joo. Et se aina vähän riippuu hevosesta, että minkä vaihtoehdon ratsastaja valitsee. Kyllä oli iljettävää tulla tuolle muurille tuolta kahteesta. Täällä kyllä Henk saa tehdä paljon töitä. Henkhän on hyvin taitava ratsastaja tässä kyseessä. Hankala hevonen. Nämä teknisyys nimenomaan tuo hankaluutta tälle hevoselle. Ei niin.